korvauksia noista videopalveluista saadaan, kerätään myöskin. Me neuvotellaan sopimukset TV-kanavien tilausvideopalveluiden kanssa. Niitä on sitten Netflix, Disney, Amazon Prime, YMS. Ja tota, nämä kaikki lisenssoidit me hoidetaan täällä itse Suomessa. Nämä palvelut maksaa meille vastaavasti rojaltia liikevaihdosta kuin ne musiikkipalvelutkin. Tosin se rojalti ei tietenkään ole ihan, ihan vastaavaa niin 13-15 prosenttia, koska ei sen, se käyttö on, on sinänsä eroa eriävää. Näistä maksullisissa videopalveluissa se on maksimissaan noin 3,5 prosenttia ja mainosrahoitteissa palveluissa sitten maksimissaan 5 prosenttia, mitä niistä maksetaan. Mutta sama loppujen lopuksi käy sitten siinä. Netflix kaikki Amazon Prime, Disney, he toimittavat meille sitten riippuen vähän kuukausittain, kvarttereittain raporttia, jota me prosessoidaan. Tosin, niin kuin tuossa Anno kertoi jo aikaisemmin, niin vodipalveluista maksetaan tilitykset vain kerran vuodessa, kun taas näistä audiopalveluista maksetaan joka, jokainen vuosi neljännes. Tämän jälkeen ne raportit prosessoidaan meillä ja, ja tota, tilitetään nämä ulkomaiset palvelut, mitkä on näitä SVD ja Eli tilausvideopalveluita, missä sä maksat kuukausivelotteista korvausta, niin ne yleisesti tilitetään ihan rivi, rivi riviltä ja, ja tota, katsotaan, että mitä musiikkia siellä on käytetty ja tilitetään sen mukaisesti. No jälleen kerran, niin kuin Ano sanoi, niin niissä aika monesti se, se musiikin tekijä on ulkolainen, jolloin se raha lähtee maailmalle. Toki, jos, jos siellä Netflixissä sattuu olemaan kotimaisen tekijän musiikkia, niin tietenkin se, se jää sitten meille. Mutta sitten on olemassa myöskin nämä kotimaiset palvelut. On se sitten Elisa Viihde Viaplay, siellä on paljon kotimaista, taikka sitten ihan Maikkarin, ää, Ruudun, yle, yle Areenan palvelut. Nämä sinänsä, no Elisa Viihde on, on vastaava tila, maksullinen kuukausivilotteinen tilausvideopalvelu, mutta tota... Ja se, se raportoidaan rapo tai prosessoidaan raporttien mukaan. Mutta sitten äh, Maikkari, Ruutu, Areena, ne on enemmän tällaisia, äh, niinku me kutsutaan Broadcast Related, eli niinku TV-jälkilähetystä, äh, ja vaikka siellä on vähän omaakin ohjelmaa, mutta nämä me, me tota, prosessoidaan ja tilitetään enemmänkin sen TV-tilityksen päälle. Eli mitä on, on Maikkarin televisiossa näkynyt, niin se raha menee sen päälle ja tilitetään osana niitä televisiotilityksiä. Toisaalta sitten Yle Areena vielä, vielä se vähän poikkeaa. Tällä hetkellä Yle Areena tilitetään tarjolle saattamiseen perustuen ja kaikkien näiden palveluiden kanssa me kuitenkin ollaan tai näiden kotimaistenkin palveluiden kanssa ollaan tällä hetkellä työstämässä parempaa raportointia, jolla me voitaisiin nekin tilittää sitten ihan täysin käyttöön perustuen. Toivottavasti siitä on jo ensi vuonna sitten edistyksiä.